No niin, me kävellään nyt rappusia täällä. Okei, me kuvataan sitten, kun sun tukka näkyy nyt tossa. Eihän sun kasvot ei silloin näy. Siis niinku... Me ei haluta vielä, että meidän kasvot näkyy. Nytten. Niin. Okei, me ollaan täällä kukkulan, kun ne on täällä. Koska me ollaan vielä vähän nuoria. Niin, ja... Ei vaan huvita. Mitä? Me ollaan 9-vuotiaita. Niin, tai siis mä oon huomenna 9 ja toi on sitten Viikon päästä. niin, 31. päivä. Eiku, viimeinen. Aa, Eiku 30 joo. niin, ja mä oon siis huomenna, onks tänään perjantai? Joten mä oon huomenna jo 9, joten Ja me ollaan pestikset. Ei näkyy. ei näkynyt. Ja kerrotaanko meidän nimet nyt? Ei vielä. Okei, me kerrotaan jossain vaiheessa meidän nimet. Ja tältä näyttää siis alakerta. Me voidaan kohta